Joo, vittu aivan piirti. Jätkä nukku saatana koko matka kun tullut. 20 kilometriä. Unta kuulla. Nyt jaksaa koko päivän sit. Oli lähtöpaikalla vähän tiukempaa. Voi vittu, joo, siellä oli aika... Muistaa kameratkaan. Niin. Sitten ei muuta kuin vetoja. Mä nähdään pukarolla. Joo. Hei, Anno! Vastaja sieltä, uudot sitten vaan jää. Mitä se sinä ottaa? Vitonen vaan. Anna mennä vaan vitosella. Anna mennä vaan. Ota tekee. Kaasu pohjassa vaan. Ja siinä on se puusilta. 90 vasen. Se ei aiheuta mitään. Toimi hanaa vaan sinne. Hyvä. Vitosta vaan. Siellä on. Aijaa. Vähän veke, mutta anna mennä vaan. Mitä sitten? Yli vaan keskeltä. Vittu se mihinkään käänny. Hyvä. Nyt vähän veks. En mä tiedä, en oo ihan 100 varmaan, anna mennä vaan. Oho. Ja hana. Kaasua, pidä pohjasi, sä näet kuinka helppoa se on. Ja vitosta päälle. Nelosella tosta viikkaa niinku vähän sladis yli. Just, kun ei tiedä mihin menee. Ja nelosella sinne. Vähän sladissa yli näin. Just noin. Ja hanalla, käännä lisää hanaa vaan, niin se menee kuin itse. Just. Kaasua vaan. Ja sisältä yli ja pitkää pesee. Ja kaasua vaan. Ja taas kaasulla vaan tonne käännä. Just noin. Ja taas kaasua vaan. Pikkasen niinku ylikovaa, niin se kääntyilee. Pienet sladit. Mitä sitten? Yli vaan keskeltä, vittu sä mihinkään käänny. Ei sillalla voi vittu mennä ohi. Mene nyt vittu, älä sillalla! Hyvä, nyt vähän veks. En mä tiedä, en oo ihan 100 varmaan, anna mennä vaan. Sitten meidän ja tämän luotajat niin välillä minuutti, mutta se eikö saa millään 2 minuuttia. Se tiedät, että niin. Se on. Nyt kun ei vittu, tässä on Formula 1 ja 8 mäntä. Se on siis Formula. Silloin kun ajetaan katsotaan MMS. 20. Siihen on kahdenlaista takapönttöä. Tässä on aika iso. Paljon se on muuta? Tuo liittyy tuohon. On mennyt alas.
vähän lepaisuus. Niin, onko se esikeistiin taas? Mä ainakin tulin tänne ihan palkitteen takia. Tästä ajamisesta niin välitä, mutta se palkitteen. Palkitaan voittaja Tommi Annuksela, Teno Kulmala.